aloitan levittämällä Lasting Performance Make-vöydettä mun koko kasvoille sävyssä 105. Sen jälkeen mä laitan Masterpiece Concealeria. Mä levitän tätä tuttuun tapaan tähän silmien alle. Ja mä jatkan sitä tästä ihan tänne saakka. Tällainen kolmio tohon alle ja sen jälkeen mä ihan sormella vaan taputtelen sen. Ja sen jälkeen luonnollisesti sama toiselle puolelle. Sen jälkeen mä vielä viimeistelen mun meikkipohjan Facefinity Compact meikkipuuterilla. Mä ihan tällä sienellä, mikä täällä tulee mukana, tuputtelen sitä kevyesti mun koko kasvoille. Sen jälkeen mä levitän vielä vähän aurinkopuuteria. Mulla on käytössä Bronzing Powder Max Factorilta sivussa 01. Ja sen jälkeen mä teen mun kulmakarvat tällaisella Max Factorin eyebrow pensilillä. Sen jälkeen me päästään näihin rajauksiin, jotka mä teen Masterpiece Liquid Eyelinerilla. Mä yritän saada mahdollisimman ohuen ja tarkan rajauksen ihan tohon lipsen alareunaan ja tehdä sellaisen pienen siivekkeen tonne nurkkaan. Ja sen jälkeen sama toiselle puolelle. Ja sen jälkeen otetaan esiin Max Factorin Smoky Eye Drama Kit sävyssä 03 Sumptuous Gold. Ja me käytetään siitä, tai mä käytän nyt siitä, tätä kaikista tumminta sävyä. Mä käytän tällaista vähän ouempaa pensseliä sen levittämiseen. Ja mä aion levittää tätä tummaa väriä nyt tohon päälle, mihin mä oon tehnyt ton rajauksen. Mua ne pelottaa hirveästi, että toinen puoli onnistuu hyvin ja toinen ei sitä onnistukaan yhtä hyvin. Sen jälkeen mä otan uudestaan vielä vähän tätä tummaa sävyä. Ja levitän sitä tähän alaripsien ihan tohon ripsen rajaan, vaan tähän nurkkaan noin. Sen jälkeen mä vaan levitän sen tosi hyvin. Sen jälkeen ripsivärinä Masterpiece ripsiväri, jota mä levitän kunnon runsaat kerrokset sekä mun ylä- että alaripsiin. Ja viimeisenä vielä huulipuna Lip Infinityn huulipuna sävyssä Always Chic. Noin, ja sit me ollaankin valmiita. Toivottavasti tykkäsitte tästä meikkiluukista ja nähdään taas ensi kuussa uuden meikkitutoriaalin parissa. Moi moi!